tehdä down to... Niin. Down Kiitos. James Brown. Down to Shabaloo crew. Yeah. Give it up. Shabaloo. Down to 3, 2, Tässä paikassa on sellainen etu, että Pietari on rakentanut ton lattia. Se tietää kaikki sen lattian salat. Oh snap. Onko lattia teikattu hyvin? Todella hyvin. Se ei liiku mihinkään. Alright, let's go. Shabaloo crew. Shabaloo. Mitä Ofi sanoo? Täysin asiaton TV. Asiaton Krevi-nimi myös. Opossumi Ofi! Kaverihan painelee! Nimihän ei miestä tee, mutta mies tekee nimeä! Mies tekee nimeä! Joo! Wow. Okay, Luis, let's go! Päivän korkein flare selkeästi. Reaching new heights! Yeah! Come on! Scream! Splash! Oi! Kato Luis! Se menee! Joo! On voimaa! Mitä sanoo Gabu? Gabu! Gerbiili Gabu! Pistää poskeen jemmaan pättekumppanit! Gabu on niin kovin ulottuva! Nyt saa kaputtaa! Oli tyylikäs. Okei, Shabaloo! Shabaluba. Sanokaa shabaluba. Sano muuten shabaluba. Vielä kerran shabaluba. Yeah. Todellakin. Ai että. Juho, olet selkeästi vireessä. Jaa! Nice. Okei, Kifle! Mies, joka rakenti lattian. Hirahvi Kifle. Hän testaa lattian. On. Ishiraf. Ai että. Kesäinen meno. Oho! Sen käsi oli tuolla, sit se oli tossa, sit Niin se oli. menikin noin. Tulo Juho scratch ja Pietari scratch lattia. Oh! Come on! ESPN Highlights. Hirahvi Kifle. Upea palle, annetaan iso aplodit. Shabaluba crew ja down to Tää menee tosi kivasti. Hyviä battleja, hyvää breikkaamista, tuhmia nimiä, kilttejä nimiä, lämpimiä tunteita. Alright. Seuraavaksi maa on Suomi ja tänne tulee käteni osoittamalle puoliskolle Coach Crashers, A, Energy ja Tempesta. Antakaa. Länsirannikko represent. Laittakaa Westside ilman Westside. Kyllä.
Aina kun voi sanoa Westside, niin vanha Tupac-fani tykkää. Länsirannikko! Onko vaikea paperi osaa? En mä oon tottunut tähän. Ei me Jalliksena on kauhean montaa, kyllä se siinä. Hirveä. Paksummat paperit joo se. Ei ollut varaa. Tietää mihin rahat meni. Sano niille ketään vastaan. Thomas Underground, Hostile After G-Rock. Alright. Turkki. Kyllä, todellakin. After Kira. There's nothing after Kira. Artuis DJ toi minulle juuri flapin. Tähän toimii, kiitos. Nyt ei Wow, ongelma ratkaistu. Oho. Mitä? Onko... Oh. Löytyykö jostakin innokas tanssia Couch Crashers Greviin? Tänään tuli yllättävä loukkaantuminen juuri ennen kuin karsinta. Löytyykö yleisöstä joku rohkea, joka haluaa tulla? We need a substitution for Couch Crashers. Siellä osoitellaan jo jotain. There's injury. There's injuries. Is there anybody looking for a team? Tänne vaan Juppe! Okay, somebody's being forced on the stage now. Alright, give a round of applause. Vapaaehtoisuus kunniaan. Tältä näyttää Tanssin ilo. kun suostutaan tanssimaan. This is the passion for the thing. As you can see, he's clearly confident. Yes. Alright. Alright, well good. I guess it's sorted then. Muistakaa lapset, ei se noin mene. Mut nyt se meni. Se on kaunista, kun joskus ystävät tietää paremmin, mitä toinen tahtoo. Tää oli esimerkki siitä. Okay, Couch Crashers, Too Much Underground. Let's go. DJ Tuho Juho. Oh. Nyt laittakaa niitä käsiä yhteen. Put your hands together. Put them together. Oh. Elkää päästäkää käsiä irti toisistaan rytmikkäästi. Pitäkää ne yhdessä. Terva näytä. Miten taputetaan? Hyvä, jotain. Nyt oli päivän iso muuta. Perseverance and eclipse cast when he spit the deep hit to where he put the free skid. Super fly without a suit and tie, dog. For telling people lie, leave you in the group of guys you deny. Cruise track, we run his ass. I rock it. You laugh will be a lift, but you smash. Hate when bad bones. Yeah. How much the damn grows? Play this man close. Play Instagram post before they can't go. Suck play. Let us upgrade. The fucking 4 bucks made. Cut aid and show a duck shade. Climb around the man. Fans down the man when I'm found the man. So grand. Tempestas. Yes. Ilmeisesti yöpaikkaa usein vailla. Tempestas. Yeah. Kylliksi. Alright, Ash. Let's go, Ash.
Pakko tanssia! Älä lopeta! Katsokaa! Täältä näyttää ihminen, joka haluaa tanssia. Herregud! Oj, oj, oj! Ja! Come on! Yeah! Coast Crashers! Too much underground! Great battle! Antakaa aplodit Topille, että tulee auttamaan tosi viimeisessä tilanteessa. Kiitos taas! Herrakin ja kaukaa, nyt mua tarvitaan, aika juosta. Ei oo aikaa mennä. Kaikki jahkaa. Käydä röökillä toija. Joo, röökiakaalle ja sautu. Representing Joensuu B-Boys, Matti! Ho ja Mexican! Wow! Tämä on kyllä legendaarinen porukka täällä Suomessa. Jep. Tämä Joensuu B-Boys. Dangeros. Ai että. Tämä on ihan ilo katsella kyllä, mitä ne tekee. The Saxon Flow. Seal, Punk ja Olli! Joo, se. Oh, Family Affair. Olli tuli. Oh my god. Shoo. Olli toi perheen mukana, se on Kyllä. oikein. Family Bis. Vieläkö hölläsee vähän katto breikkiä, hä? Joo. Ai että kyllä hölli. DJ Tuho Juha, ootko valmis? Etusormi nimetön tekniikalla. Joo. Setä Hattunen. Joo, Hattunen hoitaa. Kaksi parkkia. Ai että sieltä lähtee. Heikka. Todellakin. Joensuu B-Boys. Ai että. Se oli tyylikästä. Joo. Jep. Oho. Ai että. Henka ottaa haltuun koko lattia. Sitä varten siitä tuli noin isoin. Niinhän se on. Joo. Ryhtyi katsaan. Statue. Oh, that's well. Se oli kyllä. Ai että, siinä oli tyhjää. Nivelee lattia. Tuli suoraan Saksasta. Everybody in the house. Yeah. Close encounters. Nice. Okei, Matti. Todellakin. Ai että. Matti on moodissa. Matti haastaa Ollia ja Ollin lapsia. Ai että. Koko perhe tapahtuma. Ovat jätkät käy lapsille. Ja. Ottaako tuo lattia halatuun? Huomaa kyllä, että Matti siihen mahtuu.